No niin Edi, huomenna Regions Cupin välierä, Palloirot vastassa. Millaisella mietteellä peli? No, tosi siisti fiilis. Näiden takia tätä hommaa tehdään, syksy tulee, niin alkaa tulla isoja pelejä. Regions Cup on ollut meidän iso tavoite ja nyt päästään pelaamaan joukkuetta vastaan, mitä ei ole vielä aikaisemmin kohdattu. Siisti ja mielenkiinnolla odotetaan. Millaiset terveiset nurmijärveläisille? No yleisö on alkanut pikkuhiljaa näkymään. Toivotaan tietysti, että sitä tulisi lisää ja kaikki tuntis NJS:n omakseen ja haluaisi tulla kannustaa oman kylän poikia voittoon. Kiitos.